You're pretty clean shaven for a kid who lives in a trash can. Ei parta pahoille kasva, turpa jouhet joutaville, näin sanoo vanha suomalainen viisauskin. Tämä on tietysti itselleni hieman hankala juttu, koska minulla kasvaa hädin tuskin parta, että olen vähän niin kuin Joe Dirt siitä vanhasta komediasta. Hänellähän kasvoi parta automaattisesti semmoiseen juntti-tyyliin, että hänen ei tarvinnut erikseen rajata tai muotoilla. Well, I don't need to shave because it don't grow in right here and right here. Ja minulla on valitettavasti vähän sama juttu, että minä semmoista tuuheaa poskipartaa saa kasvatettua ainakaan hormoneihin turvautumatta. Tietysti se nyt helpottaa tietysti elämää, että tulee tällainen alakulttuuriparta automaattisesti, eikä tarvitse erikseen leikellä tai rajata tai muuta. Joka tapauksessa tämmöinen parrankasvu tietenkin luonnollisesti liittyy ainakin miessukupuoleen ja ikään. Ja sitten tietysti hormoneilla kaikkia asioita saa tapahtumaan. Tämä muistuttaa tavallaan siitä, että vaikka tämä parta on tämmöinen semibiologinen asia, niin se on kuitenkin hyvin voimakkaasti myöskin kulttuurinen ja kaikkea muuta vastaavaa asia. Ja mieleeni tulee esimerkiksi Aurus Gellius, joka vaikutti tuossa 130-80 jälkeen ajanlaskun. Ja hän oli tämmöinen vähän filosofisehkohahmo. Ja hän on jäänyt historiaan siitä muun muassa, että hän joutui kinaan erään tämmöisen gubben kanssa. Tämä gubbe oli pahoillaan, kun hän ei saanut kestitystä tai rahaa tai jotain vastaavia etuja. Ja että eikö nyt Aurus Gellius tajua, että hän on filosofi. Gellius siihen totesi tomerana, että hän näkee vain parran ja viitan, ei hän näe filosofisuutta. Ja tämä on hyvin totta. Eli jokainen tietysti tietää, että kun semmoinen kaapuveikko parrassa tulee vastaan, niin se luonnollisesti luo semmoisen ajatuksen, että tässä on semmoinen tietäjä. Se on semmoinen velhohahmo vähintään, niin kuin nykyisissä DD-peleissäkin. Tämä on tietenkin vaan tyylivalinta. Jokainen voi hankkia itselleen viitan. Jokainen voi kasvattaa melkein ainakin jonkinnäköisen melkein parran. Paitsi tietysti kaikki eivät, mutta se on joka tapauksessa tyylivalinta, että nekin, jotka voivat kasvattaa parran, joutuvat valitsemaan sen kanssa, että ajavatko ne sen pois vai eivätkö aja. Ja tämähän on tietenkin valtaisan mielenkiintoinen lähtökohta, koska jos me esimerkiksi mietitään Aleksanteri Suurta, niin Aleksanteri Suurihan aikaan sai pienen kriisin aikana sen takia, että hän ajoi itsensä parrattomaksi ja käski sotilaitteensakin ajaa itsensä parrattomaksi. Ja tämä on tietysti semmoinen, että helleenit oli ajatellut, että kun se parta kasvaa, niin se on vähän niin kuin miehekkyyden merkki, jolloin tämmöinen parran ajelu luonnollisesti on tämmöinen jotain, mitä nykyajan ihminen varmaan sanoisi, feminististä mädätystä. Ja Aleksanteri Suuri argumentoi tätä sillä, että kun ihminen ajaa partansa, niin siihen ei pysty taistelutilanteessa tarttumaan. Ja tämä on tietysti hyvin erikoinen argumentti, koska partaan tarttuminen ei varmasti niitä yleisimpiä sotilasmenetelmiä ole, mitä senkään aikan systeemissä on tullut, ja itse asiassa on vielä vähemmän nykyään. Mutta silti armeijassa käsketään se parta ajamaan, ainakin silloin kun minä siellä kävin. Jaottelu parran ajoon ja parran ajamattomuuteen on semmoinen, että esimerkiksi toi Pietari Suuri näki, että se on tämmöinen oleellinen ero idän ja lännen välillä. Ja hän muun muassa rakenteli sitä partaveroa vedoten siihen, että hän niin kuin halusi, että venäläiset näyttäisivät eurooppalaisemmilta. Ja taas sitten monet venäläiset pitivät sitä partaa jopa semmoisena miehekkäänä ja muodikkaana asiana. Ja sitä vastaan sitten oli hyvä taistella tällä partaverolla. Eli jos sinä haluat pitää partaa, niin olepa hyvä ja maksa minulle cashia siitä. Ja tämä tavallaan samanaikaisesti kannusti sitten olemaan länsimaisen tyylinen, että ryhdypäs eurooppalaistumaan. Ja sitten toisaalta niille, jotka halusivat noudattaa niitä vanhoja perinteitä siellä paikalla ja elää sen semmoisen identiäärisen muodin mukana, että haluaa olla sitten semmoinen, mitä nykyään varmaan kutsuttaisiin persuksi, partapersuksi, niin ole hyvä ja maksa. Ja se oli tietysti isoja riitoja aikaansaavaa juttu, koska tämä tietysti koettiin hirvittävänä pakotuksena ja muuna, etenkin justiinsa sen takia, että kun eihän se parta esimerkiksi neideille ja lapsukaisille kasva.
on muistettava, että esimerkiksi, jos me mietitään Aleksanteri Suurta, niin hänellähän todennäköisesti sen parran ajelun takana oli se ajatus, että hän halusi imitoida puolijumala Heraklesta. Sen takia hän ajoi itsensä parrattomaksi. Ja sitten kun hänen joukkonsa olivat vähän niin kuin hänen alaisuudessaan, niin sitten tavallaan muut ottivat osaa tähän jumalan kuvaistamiseen. Toki joku voisi nähdä sen, että tällainen parran ajamisen vaatiminen on myöskin semmoinen vahva merkki siitä, että sä saat ihmiset hyvin helposti nähtävällä tavalla tottelemaan sua. Eli kysymys voi olla siitä, että minä olen sotapäällikkö ja te teette niin kuin minä sanon ja mikäpä sen kätevämpää kuin iskee johonkin, mitä te pidätte miehekkänä, että olkaapa hyvä ja luopukaa siitä, ihan vaan, jotta mä voin näyttää dominanssia. Ja tämä nyt ei ehkä välttämättä Aleksanteri Suureen sovi niin hyvin kuin Suomen armeijaan, jossa nyt ainakaan partaan tarttuva venäläinen ei ole se ensisijainen uhka, kun käydään tuliaseilla sotaa ja muutenkin. Että se, mä näen, että ainakin armeijassa se parran ajaminen oli nimenomaan sitä tasapäistämiskulttuuria, mitä se armeija muutenkin oli. Sulta otetaan siviilivaatteet pois ja sulle annetaan armeijan vaatteet päälle. Ja sitten kun ihmisille kasvaa eri lailla parta ja sitten ihmisillä on vähän eri maku, että miten he haluaa niitä partoja ja hiuksia pitämään, niin kontrolloidaan tätä. Niin... Now you're telling me that you were so ingrained with white trash DNA that your facial hair actually grows in on its own, all white trashy like that? Niin, että kaikki on samasta muotista tehtyjä. Ja se muotti ei tietysti voi olla semmoinen iso risuparta, koska no, esimerkiksi mulle risupartaa nyt ei saa. Ja kyllä ne ihmiset tietää, että ei ne saa ketään pakotettua kasvattamaan partaa sellaiselle alueelle, mihin parta nyt vaan ei kasva. Sen takia se parran ajaminen on semmoinen, että se voidaan teetättää kaikille. Ja sitten kaikista tulee samalla muotilla tehtyjä, ja sen perussävynä on lähinnä se, että olkaa hyvä ja totelkaa ja näyttäkää se, että olette kuuliaisia. Ja tätä kautta tämä parta on hirveän mutkikas just sen takia, että se on tavallaan biologinen tosiasia, ja se on hyvin tällainen sukupuolinen tosiasia vielä. Ja sitten siihen kuitenkin liittyy kaikkea tämmöistä, jotain, joka on kaikkea muuta kuin biologista. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska tämä parta tavallaan demonstroi, miten se on tämän sukupuolisuus- ja sukupuolikysymyksen kanssa monesti muutenkin. Eli siellä on monesti vedotaan johonkin tosiasiaan, kuten nyt sanotaan vaikka parasta tarttumiseen sodassa, tai sitten siihen, että parta kasvaa vaan miehille yleensä, ja parta kasvaa vasta tietyn iän jälkeen. Ne kaikki on periaatteessa jonkinnäköisiä tämmöisiä faktoja. Ja sä et tavallaan mahda sille mitään. Mutta siitä huolimatta, että siellä on tämmöinen, sanotaanko, jopa kovaa luonnontiedettä oleva fakta taustalla, niin se ei tarkoita, että se ei olisi myös kulttuurinen, jopa pääasiassa. Ja sen takia näitä partaveroja ja parran ajeluja kannattaa aina syvästi miettiä. I don't know what you're saying, but that's what's going on, yeah.